Morjesta vaan ja tervetuloa uuden seikkailuni pariin. Tällä kertaa minulla onkin sitten seikkailukaverina Kimi. Ja Kimihän on seikkaillut tällä kanavalla jo useasti aikaisemminkin. Mitäs Kimille kuuluu? Ihan hyvä kuuluu. Oletteko muuten huomannut, että kun mä esitän tämän, että mitä jollekin kuuluu tällä mun kanavalla, niin tähän mennessä kaikkien vastaus on aina ollut, että ihan hyvä kuuluu. Tällä kertaa olemme saapuneet seikkailemaan Helsingin Laajasaloon ja muistatko Kimi, mikä tämän alueen nimi oli? Kruunuvuoren huvila-alue. Kyllä! Eli aikoinaan joskus 1920–1950-luvulle tämä Kruunuvuori oli rikkaiden helsinkiläisten kesänviettopaikka. Ja jos vettä pitkin mennään, niin tämähän on vain muutaman kilometrin tuosta Helsingin raatihuoneen torilta. Ja suoraan tästä huvilan edestä voit myöskin nähdä Helsingin tuomiokirkon. Kuitenkin sitten kun päästettiin 1960-luvulle, niin rikkaat helsinkiläiset hylkäsivät nämä huvilat tänne ja pikkuhiljaa ne alkoivat rapistua. Nyt niistä on jäljellä vain enää tämmöiset rippeet. Tää historia-osio oli vähän niinku sille, että se tarina varmaan saattoi mennä jotenkin niinku tämän suuntaisesti, että emmehän oikeesti ihan niinku sata varmaan ole tämän paikan historiasta. Nyt sitten saavuttiin ensimmäiselle huvilalle tässä huvila-alueella ja mä en oikeesti ihan varma, että onks tällä alueella enää muuta kuin tämä yksi huvila. Aikoinaan vuosia sitten, kun kävin ensimmäisen kerran tällä alueella, niin silloin näitä huviloita oli vielä useampi, mutta olen lukenut vuosien varrella lehdestä, että vandaalit ovat käyneet polttamassa näitä hienoja vanhoja huviloita. Elikkä tässä oli ennen ovi, nyt siihen on pantu tämmönen lankku. Lankulla on estetty meno tuonne sisäpuolelle, emmekä pääse nyt sitten tuonne rakennuksen sisälle tällä kertaa. Vuosia sitten kun aloitin tämän urbaanin löytöretkeilyn, niin tämä Kruunuvuoren hylätty huvila-alue valikoitui ensimmäiseksi kohteeksi. Silloin minä en kuitenkaan ollut vielä aloittanut tätä YouTube-kanavan tekemistä, vaan silloin tarkoituksena oli ottaa valokuvia ja pitää blogia. Mutta aika nopeasti huomasin, että no ehkä se valokuvaus ei olekaan minun juttu ja vielä vähemmän se kirjoittaminen on minun juttu. Joten sitten rupesin tekemään näitä urbaanin löytöretkeilyn videoita YouTubeen ja koin tämän videolla tehtävän tarinan kerronnan niin kuin enemmän omaksi jutukseni. Tässä on nytten sitten taustalla tämmöinen palanut tönö. Nyt olemme sitten saapuneet Laajasalon vanhaan öljysatamaan ja taustalla voitte nähdä tämmöisen vanhan öljyn säilytyssäiliön. Paljon on kyllä muuttunut tämä Laajasalon alue siitä, kun minä olen täällä viimeisen kerran käynyt muutama vuosi sitten. Nyt täällä rakennetaan paljon uusia taloja tähän vanhaan öljysatamaan. Ja silloin kun minä viimeksi kävin tällä alueella, niin silloin oli vietty vasta tien pohjat. Ja nyt tänne on rakennettu sitten varmaan kymmeniä tämmöisiä uusia hienoja kerrostaloja. Mutta nyt alkaa taas pikkuhiljaa masua kurnia. Alkaako Kimillä kurnia masua? Kyllä alkaa. Lähdetäänpä sakemaan seuraavaksi jotain eväästä. Kello on nytten 2:30 ja meillä on tässä vielä monta tuntia aikaa seikkailla tälle päivälle, mutta sitä me emme voi tehdä tyhjällä vatsalla.
Tämänkertainen seikkailueväämme on... Se on lohisalaatti, Kimi. Mitä Kimillä on? Mulla on vähän vastaavaa. Onko sulla lohisalaatti? Joo. Onko? Näet? Okei. Ei muuta kuin hyvää ruokahalua siellä kotikatsomossakin ja muistakaa syödä terveellisesti, varsinkin näin pääsiäisenä, elikkä syökö liikkaa suklaata ja imekö liikkaa munnaa. No niin, ja nyt on sitten masu täynnä. Ja täytyy kyllä sanoa, että tuli kyllä erittäin laiska olo. Tuli syötyä aivan liian iso annos salaattia. Nyt ei jaksa enää tehdä yhtään mitään. Olemme kuitenkin vielä päivän lopuksi saapuneet Herttoniemen kartanon puistoon. Tämä on ensimmäinen kerta minullekin, kun olen täällä puistossa. Olen kyllä monet kertaa ajanut tästä ohi ja miettinyt, että tuollahan olisi kiva käydä katselemassa. Taustalla voitte nyt nähdä ensimmäisen tönön täältä kartanon puistosta ja veikkaukseni on, että se on avaruus, semmoinen tähtitiede observatorio. Tässä puistossa on myöskin tämmönen jäätynyt lampi, silta. Puistossa on myöskin silta. Museo. Ai ai, olipa hyvää korvasienikeittoa. Kimi valehtelleepi. Oikeesti Kimi söi ihan samanlaisen salatin kuin minäkin. Tämä on mylly. Nyt tulikin sitten tämmönen aita vastaan. Se on lukossa. Tuossa aijan toisella puolella olisi tommosia vanahoja rakennuksia. Minäpä näytän nostaa tämän kameran tuosta tuonne aijan toiselle puolelle, niin katsotaan, jos tekin näkisit, että minkä näköisiä tönöjä tuolla oikein on. Joo, elikkä semmosia tönöjä on sillä puolen aettaa. Mitäskin me luulet, joko tämä meidän hurja seikkailu alkaisi olla pikkuhiljaa tältä päivältä tässä? Saattaisi ehkä olla loppusuoralla. Loppujuonto. Tietääkö Kimi, miten menee tämän kanavan loppujuonto? En tiedä. Etkö muista? Se on morjesta. Ei vielä. Aluksi tulee se, että mitenkä se menekään. Tämänkertainen seikkailumme alkaa olla pikkuhiljaa tässä. Ja se on morjesta. Ei. Aluksi tulee, että muista tykätä, muista peukuttaa, muista kirjoittaa sinne kommenttikenttään, muista laittaa kanava tilaukseen ja sitten tulee moi moi. Ja muista keskustella ja sitten tulee vasta moi moi. No niin, Kimi, otapas vastuu tällä kertaa ja ala vetää tuo litangia se kamera. En minä enää muista. Etkö muista? Miten se menikään? Tämänkertainen seikkailumme alkaa olemaan tässä ja muista tykätä, peukuttaa, keskustella ja se on morjens! Moi moi!